Tässä tapaamme Saarisen herrasväen. Isä Saarinen, Immu, äiti Saarinen ja Joonas sekä Antero Koira. Mutta mitä nyt? Kulkuneuvohan puuttuu. Tuumasta toimeen. Isä Saarinen on ostanut käytetyn auton säkissä. Uusi yritys. SFS-merkki on takeena siitä, että auto on testattu standardin mukaan. Perusteellisissa testeissä tutkitaan muun muassa voimansiirtolaitteet, jarrut, kytkin, moottorin kunto ja niin edelleen. Niin pääsee Saarisen herrasväki lopulta matkaan.